Nyt. No niin, tervetuloa Ylippaan mennä PLG-lehdistä tilaisuutta. Eka, se oli 36.10.3. Kolmospäätöksi 31.2. Vielä se on kuin uskollakin tänään juuri toi kommenttien pelissä. No, se oli vähän semmoista 3 tuntia pesukonetta ja kotipäin. Että ja sit minä täällä istun, niin se on myös hävitty peli. Eipä siinä oikein sanottu. No niin, kotijoukkoimassa 6 lyötyä taas. 9-11 ja selvä voi. Hyvä peli. Se olisi Siri sussa. Kommentoi tähän. Rennosti saa lyöä ja kroppataan minä. Äijillä juoksu kulkee, niin kyllä se helpottaa. Kyllä ottaa peliä. Yes. Hamina peli ottaa Marko. Ajatukset pelistä. No Jyrihän toi varmaan aika hyvin tiivisti tuohon. Kyllähän me oltiin selkeästi heikompia ja kyllähän tasoero oli valtava. Ja tietysti tässä oli se hyvä, että nyt tietysti kun 4 kierrosta on jäljellä, niin kyllähän me pitää reagoida jollain lailla. Ja vähän ulkopeliä nyt jo muutettiin ja tullaan varmasti muuttumaan jatkossakin. Että toki materiaali on kapea, se tiedetään, mutta sen taakse ei saa mennä. Ja pitää nyt vähän reagoida tuon vaihtotilanteen pelaamiseen, että vähän kaveri hyödytti koko ajan ja tilanne määrä on huikea. Sitten kun siellä on tuommoisia tykkejä mailan varressa, niin tulos on aika murhaavaa. Ja lyöntihän oli kotiutuksia hyviä, siinä ei ole kahta sanaa, mutta tuo tilanne määrä on kyllä liian iso. Ja toki oli paljon hyviä vaihtolyöntejäkin, mutta kyllä me annetaan liikaa helpoilla lyönneillä vaihtoja. Ja nyt pitää kyllä tätä ulkopeliä vielä miettiä, että tosiaan 4 tärkeää matsia, niin jonkunlainen muutos on vielä tehtävä. Toki niitä on paljon tehtykin, mutta tehdään varmaan lisää. Eipä sen kummemmin. Joo. Kotijoukkojen pelijoittaja Markku Lyhjä. 33 tilannetta Kärkkäri on 71. Masa löi 6 pinnaa, Saku meni kaikkea ja Pöytinen. Etenijä tilasto on kärkeä. Kempelikki hävisi, niin minkälainen päivä tänään? No joo, noista omista kun puhuu omistajutuista, niin tämä oli hyvä päivä. Me pelattiin hyvää peliä. Paljon hyviä suorituksia, kovia suorituksia, että jatkumoa tälle meidän kaudelle. Että viikko oli edellisestä pelistä, saatiin huilta alkuviikko tosi tärkeään paikkaan. Äijät oli vähän väsyksissä, niin meille kaikille se oli hyvä hetki huilata, että pesiksi täyskirkiota. Ja sitten reinin kautta uudelleen tähän loppukauden kimppuun ja aivan loistava esitys. Tosi tyytyväinen jokaisesta tämän joukkueen jäsenestä, että millä tavalla niin tuon kovan kempelestä sen jälkeen tultiin tähän peliin ja pelattiin. Siinä on mukava toimia tuommoisen joukkueen peliin. Tuomari toimittaa. Joku. Lehdistä. Ei. Marko taas on kysynyt, että kuitenkin tunnetuspeliin varmastikin menossa, että onko teillä 4 vastustajaa? No ei ole mielivastustajaa. Jos nyt tietysti pisteitä tarvitaan vielä, että sinne ei ole vielä edes päästy. Niin kuin sanoin, että 4 kierrosta on jäljellä. Ja hyvinhän me ollaan pelattu pisteiden valossa koko kausi ja monta voittoakin putkeen saatu. Mutta se on niin herkkää tuo meidän pelaaminen tällä hetkellä ja kaikkea lähtökset ulkopelaamisesta. Niin siihen pitää kyllä nyt miettiä ratkaisuja. Ja jos ja kun sinne purituspeleihin päästään, niin ihan sama tietysti kuka tulee vastaan, ettei me ole sitä edes mietitty. Mutta vielä on tietysti töitä aika paljon edessä, että sinne edes mennään. Oliko eilen samanlainen esitys? Anteeksi? Oliko eilen samanlainen esitys? No en mä tiedä, eilen nämä oli 2 eri peliä, niin täytyy sanoa, että kyllä tuo Oulu oli niin murhaava tuossa omassa tekemisissään. Että eilen oli paikka kyllä voittaa, eilen ei ollut valmiit, mutta nyt oli kyllä tasoero niin iso, että en tiedä, oltaisiko huippupeliäkään pärjätty, että kyllä vastusta oli tänään kyllä hyvä. Täysin oikea joukko, sen superin menee, että selkeästi sarjan paras joukko, ei ole kattua. Ei muuta. Jos tämä lehtiä, kiitos. Kiitos.